Hän on ammatiltaan sotilas, hän aina taistelee. Hän on onnellinen työssään kai. Hän tuhoaa ja tappaa, silti aina hymyilee. Hän ei tunne rauhaa, rakkautta lain. Hän on uljas mies ja monet taidot meille näyttänyt. Hän ohjuksin ja keihäin taistelee. Vaikka 16 vuotta on hän juuri täyttänyt, silti tuhannetta vuottaan palvelee. Hän Kiinan vuoksi taistelee ja Ranskan Vietnamin, hän USA:ta puolustaa. Hän sodan vuoksi itsensä ja kaiken tuhoaa, hän luulee siten sodan katoaa. Hän on katolinen, ateisti, juutalainenkin, ja protestantti on hän myös. Hän tietää, ettei tappaa saa, hän tappaa kuitenkin, vuoksi sinun minun ystäväin. Ilman häntä ei ois Hitler koskaan saanut voittojaan, ilman häntä keesar yksin jäänyt ois. Ilman hänen laistaan oisko täällä sotaa laisinkaan, vai oisko kaikki kauhu mennyt pois? Hän on sotilas, ei enempää te häntä moittikaa, vaan ei käskyjään hän kaukaa enää saa. Hän saa ne sinulta ja minulta, oi veljet huomatkaa. Näin ei saada sotaa koskaan loppumaan.